Helsingissä vietetään tänään Miss-elokuvan kutsuvieras ensi-ilta ja mulla punaisella matolla haastattelussa Meeri Toivonen. Moi Meeri! Moikka! Mitkä fiilikset nyt, kun nähdään kohta elokuva tuolta isolta valkokankaalta? Kyllä jännittää, mutta on superhyvät fiilikset ja on ihanaa, että täällä on paljon porukkaa ja paljon tuttuja ja työryhmää, niin se on kyllä tosi tärkeää, että läheiset on tulleet tänne tsemppaamaan. Muakin jännittää. Tämä on sun ensimmäinen elokuvapäärooli. Miltä tuntui näytellä näin iso rooli? Kyllä sekin oli jännittävää, mutta todella antoisaa. Et mä en kyllä missään muussa olisi halunnut näytellä tällaista niin kuin ensimmäistä pääroolia elokuvassa. Että tämä koko Miss-projekti on kyllä ollut niin maaginen, että ihan superkiitollinen, että tämä on tavallaan se ensimmäinen elokuvapäärooli. Onko somenoita Lulussa ja Meerissä paljon samaa? No koska me molemmat ollaan somenoitia, niin mä lähdin enemmän etsimään niitä eroavaisuuksia, mutta kyllä meitä yhdistää semmoinen kyltymätön uteliaisuus tätä koko magiaskeneä kohtaan. Miten sun tulevat projektit, onko jo uutta roolia päällä vai saatko ottaa vähän lomaa vai mikä nyt on tilanne? Yrittäjähän ei pidä lomia, mutta siis freelancer-näyttelijänä niin olen aina avoin uusille työmahdollisuuksille, mutta siis Noidan kehä saa ensi-iltansa perjantai 13. päivä tuolla Koko teatterissa tämmöinen uudenlainen tarot show, niin tervetuloa katsomaan. Ehdottomasti menkää katsomaan. Kiitos Meeri ja ihanaa iltaa. Kiitos.